Arkeologit tutkivat menneisyyttä ihmisten maahan jättämien jälkien avulla. Tärkein tiedonhankkimismenetelmä on arkeologinen kaivaus. Arkeologit saavat tietoa menneisyyden ilmastosta eri tavoilla, esimerkiksi tutkimalla maanäytteistä, siitepölyjäämiä ja kasvijäänteitä. Jos halutaan tutkia menneisyyden ilmastoa, yksi parhaista menetelmistä on puun vuosirengastutkimus, eli dendroklimatologia. Puu kasvattaa joka vuosi ympärilleen uuden solukerroksen, ja nämä solukerrokset muodostavat vuosirenkaita, eli vuosilustoja. Niistä voidaan päätellä, minkälaiset ilmasto-olosuhteet ovat vallinneet puun kasvukautena. Kaikissa samalla alueella kasvaneissa puissa on samanlaiset vuosilustot, koska niihin vaikuttavat samanlaiset sääolosuhteet. Ja näistä vuosilustoista voi rakentaa sarjoja, eli dendrokronologisia kalentereita, jotka voivat yltää tuhansien vuosien taakse. Suomessa on onnistuttu rakentamaan 7600 vuotta pitkä dendrokronologinen kalenteri, joka on maailman kolmanneksi pisin. Suomessa on tehty lämpötilamittauksia vasta 1800-luvulta alkaen, ja tutkimalla puitten vuosirenkaita päästään paljon kauemmas historiassa. Mistä näin vanhoja puita sitten löytyy? Esimerkiksi arkeologisilla kaivauksilla Turussa on löytynyt keskiaikaisia yli 500 vuotta vanhoja hirsiä, joista voidaan tutkia, milloin puu on kaadettu ja milloin se on käytetty rakentamiseen. Lapin soista ja kosteikoista löytyy vielä vanhempia, tuhansia vuosia vanhoja, hapettomissa olosuhteissa säilyneitä puita. Voit myös tutkia näitä asioita itse. Laske ensin vuosirenkaiden määrä, niin saat tietää puun iän. Muista, että puu kasvattaa joka vuosi 2 vuosirengasta, vaaleamman keväällä, kun kasvu on nopeaa, ja tummemman loppukesästä, kun kasvu hidastuu. Riittää, että lasket vain toisten näistä renkaista määrän, niin saat tietää puun iän. Vertaamalla näiden renkaiden paksuutta toisiinsa, saat tietää, minkälaiset sääolot ovat vallinneet eri vuosina. Ohuet renkaat kertovat kylmistä ja kuivista kesistä, ja paksut renkaat kertovat lämpimistä ja kosteista kesistä. Näin puihin on siis tallentunut sekä muinainen kalenteri että säähistoria.